Tää peli kaatu. Ei. Niin kuin sanoin, tää loppuu ihan heti. Oot sä varma? Ja tässä Pigman. Nyt se paistaa sitä, katsokaa. Ei ole mitään hyvää juttua. Mitä se ei palaa tossa? What? Ei se palaa. Tiesitte kai, possut kyllä palaa tollasissa. Ai se nyt palaa. Ai, se ei vain näkynyt. Se ei näkynyt, kun se palo. Niin. Niin kuin ei sinun järkeä. Äkkiä. Kattokaa, toi postaa Pigman. Oikeesti. Tää on aika hyvä video. Ja tuli 2 häiriötä. Joo, 2 pientä virhettä kävi. Niin. Ja meinasin just sanoa 3, mutta vaan 2. Ja Niin. kattokaa nyt possua. Osaako toi edes lentää? Ei. Tämä on lentämätön possu, joka palaa. Niin, mutta me voidaan kohta tehdä se uusi Wither. Joo! Näytetään se katsojille. Mennään vähän kauemmaksi. Niin saatte nähdä sen. Näköjään skelet. Täällä. Mitä? Näettekö mitä siellä on? Skeletoneja. Niillä oli vielä kypärä ja armori päällä ja ne vielä palo. Toimiikohan tää? Tää ei ole varma, että toimiiko tää, mutta tälleen pitäisi tehdä tää. Kun meillä on tämmönen pieni modin esi. Niin kuin näette. Siinä. Wither Store. Siitähän pitäisi tulla isompi. Miksi se on noin pieni? What? No, Tässä tuli pikkusia häiriöitä, mutta saatte nähdä toisessa maassa sen. niin. Eli siis Mut mä menen grillaa eka possuja ja sitten mennään sinne maahan. Grillataan possuja. tää grillaa koko ajan possuja. Mutta se on se syy, että miksi on kylässä. Kattokaa nyt. Possujen grillaus on niin kiva, kun possut röhkii. Niin kuin näet, tossa possu paloi. Kattokaa, meillä on tuollainen pahis eläin, niin modi käytössä. Joo. Mä en osannut ottaa niitä pois oikeasti. Toi ei osaa näköjään laittaa. Kattokaa Pigmaneja. Kun ne palaa. Saatte nähdä possut. Kuinka hölmöjä possut on. Katsokaa. Siellä possut palaa. Mitä? Näettekö te sen yhden? Näköjään näitte, se ei palannut ja se kuoli. Ehkä Niitä siitä nyt siirtää pikkusen maahan. Video jatkuu vielä. Kyllä. Älkää Ja- kysykö tota. Se on laitettu mulle niin nimeksi. Joo. Ja toi tyyppi. Mutta me mennään tähän. Kyllä. Wither maahan. Sen pitäisi Siinä. olla ton kokoinen. Siinä on oikein kokoinen Wither. Se ei ole mikä tahansa Wither. Mitä se ampuu? Kattokaa. Jos näette, niin katsokaa itse. Ei ainakaan eläimiä. Jos te näette, niin kertokaa kommenteissa, mitä toi ampuu. Niin. Mitä? Koska mä en ainakaan näe mitään. Oho, Tässä oli joku kalla tai jotain. niin olikin. Tää on niinku story modista. Niin se oli kallo. Se musta kallo. Niin. Mutta kuka kuoli?
Ja tää on tosi hankala tappaa, ei kannata ladata tätä modia. Ei kannata ainakaan sydämillä, kun Witherstore voi olla aika voimakas. Joo. Ja niin kuin näette, se lagaa meillä pikkusen. Se niin kuin häipyy tuosta serveriltä. Joo. Mut siis tällainen. Toi niinku ei halua, että me tapetaan sitä lyömällä. Mitä muita modeja meillä on käytössä? Näytetään nyt, otetaan vaikka käyttöön, jos siellä on jotain ladattuna. Katsotaan hänen modinsa, kattokaa minkälaisia modeja. Joo, toi on käytössä, toi Angry Animals. Mä haluan näyttää tän. Teille. Niin. Ja myös minulle. Niin. Sä et oo tätä muuten nähnytkään. PvP-aani. Älkää ihmetelkö, miksi on PvP-aani, kun se pitäisi olla PvP-ääni. Niin. Tää ei halunnut sitä nimeä. Denne. Olisi ollut hyvä laittaa jääkarhu. Niin, mutta se vähän oli sellaisen Noniin, nyt toi, Pank. toi ja toi. Nyt Oo! nähdä. Täällä on kylä. Me sinne asuu vaikka. Joo. Villagerissa on tapahtunut ongelmia. Tää on zombivillage. Ai on. On. Ai okei, tollanen on siis zombivillage. Kyllä. Zombit on vallannut tän village. Elikkä siis, jos seinät on vihreä, niin onko se sitten? On. Okei, tää siis on zombivillage. Ei kannata ikinä etsiä zombivillagereja, jos niissä on zombeja. Täällä pitäisi olla zombi ja varmaan jossain sisällä on, mutta mä en ole varma, onko täällä. Ja täällä on myös seitti ja nämä kirjastot on pikkusen huonoja. Mä en ole niinku ennen käynyt täällä kunnolla sellaisessa kylässä, mutta mä tiedän kuitenkin. Miksi ei täällä missään ole zombeja? Ehkä ne on niinku jotenkin kuollut. Varmaan siksi, kun ne ei... Mitä? Penkki. Elää. Tää on creeper. Mitä? Tämä on creeper. Ai mikä tää on creeper? Tämä on creeper. Ai sinä? Ei vaan tämä penkki. Joo. Yksi räjähtää. Tämä on skeleton. Kattokaa. Näyttää ihan oudolta. Tai tämä on siis wither skeleton. Tämä on zombi. Se zombi. Oh. Toi mini zombi. Se aavikko zombi on toi. Ja tämä on stray, eli lumiluuranko. Tai jääluuranko. Näette kai, ne on jo uusia penkkejä. Joo. Mutta sen takia mä en pidä tätä modia, koska muuten mä ihmettelen, miksi tuolla luolassa on penkki. Vai onko ne örkit niin penkkejä, kun sä löydät niitä? Joo. No mennään katsomaan. Sinne juoksi yksi tollanen pikku. Onko se Siinä on penkki. penkki? Skeleton ei ole penkki. Kuka tuo on? Varmaan täällä on spanovattu ne... What? Mitä? Sillä on kypärä. Niin. Älä tuu eteen. Miksi penkillä on kypärä ja miekka? Tai joutskari. Hyvä kysymys. Tällaiset on siis... mä taisin nähdä just, että ne penkit juoksi kadulla. Kyllä. Siellä on penkki. Penkki. Tai siis pöytä. Niin kuin näette. Katsotaan, että pystyykö niiden päälle mennä. Tai Tuolle mun mielestä pystyy ainakin sillä. Entäs sisällä? Ei pysty.
Silloin pysty. No. Varmaan sulla siihen... Mikä moodi sulla oli myös sitten silloin? Ai milloin? No silloin kun se toimi. Ei mulla mun mielestä ollut muuta. Oliko se eläinratsastus silloin päällä, mä en muista. Kattokaa vaan tätä videoa. Jos me tehdään toinen osa. Niin. Joo, tehdään toinen osa. Nähdään seuraavassa osassa, joka tulee heti tämän perään. Joo, no niin. Heippa!